Joo, kyllä on aika ärsyttävä. Se on uusi sana tänään, ärsyttävä. Mutta ei ole niin paha kuin se oli eilen. Ja sitten se ei ollut niin paha kuin se toinen päivä. Se on joka päivä tulee pikkusen parempi nyt. Huomenna voin ottaa tää gas pois. Ja sitten ensi viikolla voin ottaa splint pois. Ajattelen, että se tulee aika paljon paremmin, kun minulta pääsen ottaa tää pois huomenna aamuna. Ja, mutta aika paljon lääkkeitä. Ja koitan pärjätä pikkusen joka päivä. Se on aika kova. Joka päivä, koko päivä, nenä vuotaa, silmä vuotaa, on aika iso pääsärky aina. Sitten jos sanotaan, tai koitan, että en ottaa liian paljon lääkkeet, sitten koko pää on aika iso särky. Ja sitten en voi vielä mennä. Nyt lääkäri sanoi, että voi mennä salille, en voi mennä juokseen, en voi mennä uimaan, en voi mennä saunaan. Se on aika vaikea. Mut kyllä ne päivät menee ja takas kuntoon pari viikon päästä ja kaikki katsotaan. Mut joo, ollaan Lautasaarissa nyt. Tiedä missä. Mä tiedän, että se on Lautasaari. Katsotaan mitä puoli. Muistan milloin mä olin nuori ja oppimassa englantia siellä Kanadassa. Mä tiesin suomen milloin mä olin lapsen ja siitä opin englantia milloin mä menin kouluun. Mutta monta kertaa mä kuulin milloin joku sanoi jotain niin kuin have a nice day. Se on minun mielessä, mä kuulin sen ja mä sanoin sen takas itselle. So mä aina olin siellä ja en mä puhunut, mutta mä vaan laitoin sen mieliin, että kuinka sä sanot sen. Ja sitten yksi päivä minun sisko katsoi minua ja sanoi, miksi sä tekee noin? Teke mitä? Ja sä aina sanot, mitä sä sanot, ennen sä sanot sen, mutta et sinun suu vaan muuttuu, mutta et sä sano mitään. Ja mä olin siinä mielessä, no I don't. Mutta mä just ajattelin tämä, että pari kuukautta sitten ja muistin tänä ilta, milloin olin toimistossa ja siellä oli yksi kaveri siellä takana ja se sanoi, miksi tää tarvii olla niin ärsyttävä. Ja mä olin istumassa siinä teki minun oma töitä ja sanoin itselle, miksi tää tarvii olla niin ärsyttävä. Ja ajattelin, joo, miksi tää tarvii olla niin ärsyttävä? Mut se on kuinka se menee. Se on minun suomalainen sana. Tää viikko ärsyttävä. Mut tulee pikkusen parempi joka päivä. En nukkunut niin hyvää iltana. Tänä aamuna menin nukkumaan 5 aamulla. Nukun pari tuntia. Mutta syön paljon lääkkeet vielä ja koitan. Ei ole mitään sairausloma täällä, milloin on yrittäjä. Se on just Lautasaarissa nyt. Mennä näyttää asunto. On 10 minuuttia vielä ennen kuin pääsen näyttämään se. Katsotaan kuinka se menee. No, näyttö meni aika hyvin. Katsotaan mitä tulee siitä. Oikein hyvä, oikein mukava asunto siellä. Ja Lautasaari on aika mukava alue myöskin. Katsotaan. Mutta joo, takas toimistolle. Se on aika pakkasta siellä. Mitä muuta?
Ei paljon muuta juuri nyt. Mutta joo. Mennään takas toimistolle.